Sunnuntai, viien jäljestä kello. Päivä satoo vettä, ei voinut tehdä mitään. Oltiin Anskun kanssa sisällä ja reenattiin ja syötiin ja semmoista. Mutta ja nyt on viimeinen lomaviikko alkamassa. Pitää koittaa vältellä se vituutus sitä töyppallusta. Kesää ei onneksi lopu siihen, eli kesää jatkuu ja kaikennäköiset harrasteluhommat jatkuu ja mökkihommat ja autohommat. Ja toivottavasti jatkus Cadillac-hommakki muussakin mielessä eikä remppamielessä. Mut joo, mä oon nyt ottanut vähän työkaluhia mukaan. Eli mulla olisi nyt tarkoitus mä vaihtoin silloin nää etupään nivelet, niin kuin näkyy, niin mä oon törrättänyt niihin rasvaakin jo. Ja nyt mä vaihdan nämä taimat nivelet täältä vielä, niin saadaan tuo ohjaus vieläkin vakkaammaksi. Mä räpsäätän tämä traktorin tuosta tuohon tusteria lähemmäs, niin minä alan tuuskaa tätä. Pitää aina tehdä pikkuremppoja, kun ehtii. Voimaa sen kaipa. Tää on tosiaan, minä olen kokenut tämän parraaksi näette. Se varsinkaisella, kun ei tarvitse niin vielä säästää ehyenä, niin tämä ihan tämmönen hakaattava haarukka tuonne, niin sillä lähtee melko kivuuttomasti tämmöset irti. Nyt päästään vaihtaa tuohon uusi nivelle. Niin alkaa homma etenee tämäkin. Fortson Dextangin entisöinti jatkuu. Mitä
tilanteeseen luota. Pysähy. Mä otan jousille. Warstangista on tullut nyt taas Dextangi, kun otetaan miehisten kuljetus vaunu perästä pois. Täällä on nyt uudet nivelet. Kaikissa päättyi se jonkunnäköinen auras on säätty siihen. Taas täällä näin ja tuolla noin. Jokkainen nivel vähän erinäköinen. On tuolla, kun on varaosa hyllyssä ollut miljoona vuotta, niin semmottisia. Mutta nyt ajattelin tässä iltapuhteena, kello on 8 sunnuntai-iltana, niin mäpä käyn vähän tien päällä kokeilemaan tätä. Tää oli viimeksi jo kyllä aika rauhallisen oloon, että nythän on lähinnä ehkä enääpä kysyä siitä, että onnistuu, kun mä tuon aurauksen säättää yhtä hyvin kuin silloin ekaa kerralla. Ja katsotaan, miltä se näyttää. Paitsi sitten joo, mua pitää kiristää vähän tätä savupiippua ensin, kun se nylyyttää ajossa. Että tuota, ei oo iso ollut. Tääkin vaan, että saa dusterista työkalua. Mukava käydä pikkunen ilta-ajelu Dextangilla. Nääkin on semmosia hommia, että niissä mieli leppää, kun kahtelee maisemia ja eilen raptorilla menee. Ajellaan vähän menee. Vähän sisään ajoa uusille nivelille. Ne on rasvattu kanssa. Dextangilla ajelut suoritettu ja ihan on hyvin pelaa. Se ei vippasen rattaa enää. Kävi semmoisen vielä mehtälenkkiä vähän ajelemassa. Tämä Ansku on tehnyt pikku iltapallaa meille. Tuota se sanoo, että tänään tulee kurmeita, niin katsotaanpa. Tämä on tämmöinen. Tuo on varmasti kyllä aika hyvää, mä silti epäilen. Tosi hyvä. Ja onko tää vähän niin kuin kädilläkin merkki tämä? Ansku antaa selvästi vähän vinkkiä, että tässä se kädilläkin toimii. Juuso siellä on päivä yrittänyt vaan. En tiedä, onko tilanne oikeastaan vaan pahentunut, mitä enää pistää asiaan tutkittu. Pojat on täällä. Keli ei ole mikään kaksinen ollut. Siinä kävi vähän parempi ilma, mutta tuulista ja satteesta niin me peittää Anskun kanssa elokuvaa iltatuoseen. Pöhtäröi ja tämä iltatuossa sohovalla sitten, kun ei tarvi ulkona istuskella. Lakkistrike rumputtaa. Kojoutoit Roadrunnerin karakemeeningit jatkuu lukkistrikeellä. Täällä on Ansku on kyysää. Heippa Ansku. Ansku on innokkaana täällä. Kävi korjen kanssa kuekilsan lenki. Melko tuulinen keli, mutta meille tuli pitkästä aikaa niin aurinko näkyville, niin lähdettiin ruissaille ja samalla puhelilla ottaa uusinta videotakin tuonne liveen. Toivotaan, että saadaan tällä kaupunkireissulla se, kun se mökiltä lattaus onnistuu. Vähän katellaan ja käydään kaupassa sun muuta semmoista settiä. Täällä on jo ruuhka perässä. Volvo kuskia varmaan ja tympäsi, että mitä tuo romuutus on rumputtaa. Täällä ollaan. Tapion tuvalla. Tusteri on parkissa. Pellaa kyllä hienosti noilla sääjällä. Kulutuksista ei ole vielä, että ollaanko menty pahastikin pahempaa suuntaan, niin ei ole vielä oikein mitään kertaa. Tapion tuvaa saateltiin käydä syömässä, kun tässä alkaa olla jo nälkä. Menis muuten niin pitkään, ennen kuin ollaan kotona laittamassa ruokaa, niin maistellaanpa miltä täällä maistuisi joku alakarttilistalta. Mehän heittiin Anskun kanssa vielä tähän noutopöyttään, vaikka se oli viittä vaille kolme, niin täällähän oli ruokaa. Ansku vetelee siinä sapuuskaan naamalla. Täällä on oikein mukavan näköinen, täällä on tapiotuvalla, en olisi käynyt täällä. Niin tämmönen perätila, missä tää ruokkailu itse asiassa on oikein mukava. Siinä menee tuo kokkulantti.
Nyt syy. Näkkiköhän täällä mitään. Ääty Kalajokien ristiin rastiin ja koottanut tuota uusinta videota. Sähän ladattua, täällä on vähän paremmat kentät, mutta se on kyllä kova homma siirtää 45 gigaa tavuaana. Tultiin Anskun kanssa tsurroille. Ei tietty yhtään tuota kokoa mikään, niin otettiin tuommoinen iso sitten varalta, että ei tarvitse tapeilla nuusta, mutta näette sitä ei ehkä tarvitse tapeilla. Joo, eikä. Melko tuuli täällä. Dusteri näkyy tuolla. Tuolla. Lucky Strikella käymme pihiviä hakemassa S-Marketista. Ajeltu päivä pitkin poikin tuota. Lähettää nyt varmaan mökille, ei oo video vielä kellä. Voi oikein makia tämmönen varkku. Et naamaa. Ei. Siellä on Anskulla tuommoinen ärtsympi sidukka. Me täällä tuota lämmittellään vähän nuotiota. Viimeinen lomaviikko menossa ja lukaa tuolla haastelleen pensat. Nasseri on tuolla. Nasseri tuolla tonkki. Omiaan. Haastelleen noita kanoja, mitä kanavartta aloitettiin rillata tässä. Käytiin päivällä tuota... Missä me käytiin syömässä? Niin me käytiin siellä Tapion tuvalla, mähän kuvasin sen. Tapion tuvalla käytiin syömässä tuota... Siellä oli jotenkin possusulkaletta ja perunoita ja... 12,5 € per nuppi oli buffetti Tapion tuvalla. Ja oli semmoista OK-laista kotiruokkaa huomattavasti minun mielestä parempi kuin esimerkiksi huoltoasemilla. Suosittelen Tapion tupaa tuossa, jos käy tuota... Ajelee Kalajoelta ohi, niin on kyllä ihan puolella hyviä vaihtoehtoja. Enpä mä tiedä, siellä oli semmonen huoltoasemillahan yleensä 2-3 erilaista settiä. Oli ihan tuollakin itse asiassa paria eri settiä, että se toinen oli jo loppuun, me oltiin niin myöhässä. Olisiko se ollut joku, enääpä joku kasvisjuttuska semmonen joku, en tiedä. Maanantai-ilta tosiaan. Mukavasti lämmittää. Rilli tuossa paukkuu, vaikka meillä on tuo puu tuota kuusta. Siellä noita laitoksia. Tuo ei ole lysähtänyt tuo mun miehisten kuljetusvaunu. Mä oon vaan peruuttanut tuon tekstangin tuohon vaunun viereen. Kun mä eilen kävin sillä ajelemassa tuolla ilman tuota vaunua, kun kokeilin huippunoppeustesteen. Dusteri on rullannut mukavasti sinä. Täällä on jännä. Jotenkin mielenkiintoinen ilmiö, tälleen osittain jostakin kasvanut tää nurmikko, mutta mä taasin ajaa tän viimeksi juhannukseksi justiinsa niin lyhyeksi, niin tää on edelleen melko lyhyt. Kotona on kasvanut vähän enääpä, siellä mulla on ajelema nurtsi. Tässä vähän rillattaa ja laitokkana Anskona ja laitat vissiin jotakin vokkikasviksia. Joo. Päivällä mietittiin tuossa, että rekuria, että ihmiset, Nasseri, tuu pois siitä. Sillä menee ihan tuhkkaan, kun se paukkuu. Elää Ossi. Elää mene ihan noin lähelle. Pallaa pian turkki. Mietittiin tuossa taas rekuria, kun se on ihmisen elämän melko suorittamista loppuviimein. Tuota, tietenkin joku käy vaan sen 8 tunnin päivän töissä. Ja 8 tunnin päivän töissä ja se on siinä sitten makkollaan sohovalla eikä välttämättä tehdä mitään, mutta sitten tuota kuitenkin itsellä ja Anskulla ja Juusolla ja monella muullakin saattaa olla vähän Katarinallakin, niin se ei ole se työviikko oikeasti 40 tuntia pelkästään, niin siinä on sitten niitä muita niin sanottuja side hustleja olemassa. Niin sulla menee melko paljon elämästä siihen kaiken sen homman pyörittämiseen. Ja sitten se on ne muutamat hetket tuota niin... Muutamat hetket tuolla, jos onkin mun selän takana. Lukaa, tuppa tänne. Tuolla vesiasti. Tuppa tänne.
Niistä menee hirviä aika niin elämästä tuohon suorittamiseen, nauttimiseen ja huomattavasti vähemmän aikaa. Mä oon nyt kokkeltu nauttia. Mä kyllä kesälomailla nautittu. Mä oon käyty monissa tapahtumissa ja oltu mökillä. Nyt on oltu kyllä tänään kesälomailla mökillä. Ja ihan muutama yö taidettu käydä Oulussa. Tää on niin tosissaan nautiskeltu tältä maaseudun rauhassa, mutta täälläkin on ollut nyt viimeiset päivät aika sai hommia, niin ei ole ollut niin lukaa päästelleen tulla menemään. Tutkaan. Niin, se pitäisi keksiä toisenlainen systeemi, että voisi vaan löhötä enää. Ei tarvitsisi tehdä niin paljon töitä. Keksikääpä joku, pistäkää tuohon kommenttiin. Ei alle semmonen. On me yritetty voittaa lotossa ja eurojaskassa, mutta ei me ole voitettu missään niistä. Ei pääse työelämästä eroon. Ei se mitään. No joo. Tämmöstä ruvetaan kohta kanoja laittaa tuohon, kun vähän tulee hiiltyy. Tiistasa mennään täällä aamupalalla ollaan. Pitkästä aikaa pihalla. Varmaan ainakin viikko mennyt, ettei tarvinnut aamupalaa tässä pihalla syödä. Ollut melko satteesta ja vähän viliposempaa, että ei ole kyllä heinäkuun alkanut mitenkään häävisää merkkeensä, mutta nyt alkaa paranemaan päin. Tuulee kyllä kovasti. Eli käytiin Zurroksella, niin Zurroksen myyjämies, että tänään pitäisi olla kovin myys, kun saapa nähdä. Nyt pitää syy. Aamupalasetit on hyvin samaan puhuvia, on ollut koko kesälomaa ja maistuu edelleen. Nyt on niin hieno ilma, että lähden pihalle. Tuolla odottelee Dextangi pieniä päivityksiä. Postin tuommoisen kunnollisen vahavan kuormaliinan, millä mä vetäisin kiinni tuon lavaan tuohon, kun se on vaan nyt semmoisella pikaliinalla. Niin ihan että on varmempi. Eikä tämä oli 6 metrin liina tarjouksessa tuossa tuontitukussa, olikohan itse asiassa vain 9 €, ja nyt on tämmöistä oikeasti paksua liinaa, niin ei ainakaan noilla varrenut sitten riko tuota liinaa, eikä sen takia särkevy. Lähdetään päivittämään. Tässä aika oottele, että mulla on vielä tässä vähän se tässä kärrysääkin, niin vähän rattaat hierrokin, niin minä olen tehnyt tilaa niitellä. Helppo leikata, mutta eihän se puuta oikein tuo rälläkän terää oikein kunnolla lähde leikkaa, niin menee pari akullista. Ajattelin, että akku lattautuu. Ajattelin, että lukkistrikeistä välillä tarkistan nyt, että tuo on mitä mä nyt oon käyttänyt verrokkina nelosylinterin tuluppaa. Ne pääsi irti sen tuosta ja tässä on nyt tosiaan silloin, kun mä sääjiin perjantai-iltana laitan lisää bensaa sille ja kun ne isommat ilmasuuttimet ja sitten laitoin sen alipaine ennakon lisäksi siihen. Nyt se on pelannut kuin unelma. Käy jopa Pertroniksillä vaihe päällä tyhjiä käyntiä hyvin. Niin ajattelin, että nyt on aika tarkistaa, kun joku toista 100 km ajettu noilla sääjöillä. 120-130. Näinköhän mä tässä kuvata nyt. Että tässä mä voin sanoa, että nyt ei ole ihan... Mä itse en näe tästä kamerasta mitään. Tässä minähän nyt ihan täydellisesti palannut tuluppa, voisi sanoa. Pyssyy puhtaana. Tuo huntu, mikä on tullut tuonne posliiniin, on tullut silloin jo aiempien säätösessien aikana. Ja nyt tuossa on tuommoinen, en tiedä miten kamera, että se auringonvalossa ehdottu, mutta vaalia ruskia huntu tuossa tipissä. Tippelin päässä niin sanotusti. Niin. Se, että se tuntuu oikealta ja nyt näyttää tulupat oikealta, niin kertoo hyvää tarinaa meille. Ennen kaikkea minulle, kun minähän sillä ajan. Mutta on ollut kyllä työläs ensin rikkinäisen kaasarin tai jotenkin viallisen kaasarin takia. Ja kaikki tuo homma, mitä pitää nyt tehdä, niin on kyllä mennyt heti 10 tunteja tässä homma saa aikaa. Mutta lopputulos palkitsee, se on siinä.
Katsotaan nyt minkälaisia kulutuslukemia. Mä en enää aio noihin säätöihin koskia, koska ne näyttää nyt olevan tulupakin puolesta optimaalista. Ja se sitten niin kuin syö mitä se syö. Mutta pelittää helvetin hyvin, niin mennään näillä nyt. Ainakin nyt mennään pitempi sivu näillä säätöillä. Näillä sääjöillä tuossa. Eipä mitään, mä jatkan puhastelua. Hieno ilma. Meinaa olla aika paljon parmoja tässä kaverina, että se ei ole niin siistiä, mutta minkäs teet? Samalla kun puuhastelu ja akkuja lattelu, niin on tietysti mökillä akkuja lattelu. Tällä kertaa milloin akkuja, niin ajattelin, että käyn pikkusellenkin pörrättää hussella, niin tulee vähän koko vartaloreen. Saa nähdä nyt kestäisikö käet jo vähän paremmin. Nyt on aika pitkä aika, kun on ajanut. Ei ainakaan viikko on ajanut. Jos ei pian ole kulunut kaksikin. Ei yhtään ajan kärrystä selvillä. Niin käydään vähän hussella hurmuttamassa. Ja katsotaan, alkaako sitä tulemaan mitään. Nyt tietenkin jo on yksi ajamassa, niin eipä sitä samalla lailla uskalla eikä vihti ajia. Silloin kun ajoa kaveri mukaan. Se sen verran vaarallista hommaa kuitenkin. Se on tiistaina kello 8. Monella sitten tullut tähän päivään. Mitä sitä? Ihan aikaanahan mä en muista kuvasinko mä nyt sitä. Se leivinneen aiemmasta videomateriaalista. Täällä on nyt laato se. Se on vaan se päätysijoittu tuonne. Tuli tommonen hieno koriste samalla. Tuolla on nyt semmonen kunnollinen liina. Niin tuo on paljon jäsääkämpi nyt tuolla vaakossa. Tuolla ihan kunnolla tuo liinalla köytettyä tuon takapään kiinni. Ja tähän tein renkaalle lisää tilaa. Ne oli hiero vieläkin. Kuminkäry haisiko oli Ansku ja Katarine ja Juuso kyyville. Niin ne oli vieläkin liian lähellä tuota nuo rattaat, tuota vanerilaittoja. Nämä nyt vähän leviämät tuli vissiin nämä renkkat siellä vianorilla, kun mitä ne alkuperäiset lisuukat oli. Niin tein lisää tilaa rattaille ja no mitä sitten tehtiin. No tusteria en ole siirtänyt nurmiolleikkuun alta tänne. Ei kun niin, tarkistihan mä sen tulupa siitä. Ja tulupa näytti hyvältä. Hussella mä kävin ajelemassa. Mä kävin tutustumaan vähän uusiin reitteihin. Ja semmonen eteensä taisi olla tunti 15 yhtä soottosta ajoa, mutta vähän rauhallisempaa. Aluksi tuntui taas, ettei nuo käjet kestä tuota pyörää vaan. Mut kyllä se alkoi kestää. Mut siinähän kävi semmonen hauska homma, kun tää ei oikeastaan ollut niin hauska. Niin yhdellä reitillä reviitin, niin kolmonen tai nelonen sisään se oli aika paljon kaasua, niin se sammua pössähti tuo husse lennosta. Ja mä että no nyt se leikkas perkele kiinni, koska se oli justi se, kun mä olin tyyliin tunnin jo ajanut. Ja tunnin jo ajanut siinä menemään, että nyt se vihtoja viimein tapahtui. Tai jo liian kuumaksi sen koneen. Niin se pysähtyi siihen, mä rupesin kahtoon, niin sitten niin tässä niin neste kiehu tässä sylinterin päällä ja täällä pakoputken päällä. Höyrysimättä mitään helvettiä, että eihän tässä ole mitään nesteitä tässä koneessa, että onko se öljyt ottanut jotenkin tuolta alakerrasta tuohon ja kiehuttaa. Ja sitten mä vittu vasta tajusin, että mitä se neste on, niin se oli, mulla oli bensaletku irronnut täältä. Nämä on nämä menneet nämä letkut niin pehmiäksi tai kovaksi aina vastaavasti. Tääkin on ollut tiukka liitos ja se on pysynyt siinä, mutta mun pitää laittaa puristimet paikalle. No siinähän sitä out sitten tulla keskellä kuivua maastoa helvetti ja aivan tuli kuumalla pyörällä ja pensat höyryyä ja tuossa mä heti tietenkin latohanaan kiinni ja muuta, mutta niin kyllä siinä hetkeä saa ottaa niinku askelia, mä että miten mä sammutan tuon pyörän, jos se syttyy tullut. No ei syttynyt, mutta nuo pitää varmistaa nyt, varmistaa tuo viltteri tuohon tuota niin lemmarilla, niin kuin pitäisi oikeasti ollakin. No ei siinä mitään, ei käynyt vahinkoa. Dusteri täällä kiiltelee. Ansku otti eilen taas jotakin kuvia, halusi käyttää tuon Dusterin kanssa kuvaamassa tuolla illasuus. Olisi melkein mukava lähteä vaikka ilta-ajeluun lakkistirkeellä. Mitään muuta. No sitten mä ajoin nurmikon. Ajoin oikein siististi joka suuntaan, niin
se ei ole nyt tänä kesänä, ei ole nämä paljon kasvanut, mutta mikä on tietenkin hyväkin asia, mutta ei ole palannutkaan silleen jännä. Se on nyt ihan mukavan näköinen piha, kun nurtsi leikattu. Käympä kurkkaa, kun mulla on hirviä nälkä. Niin Ansku kävi 31 kilometrin pyörälenkin tuolla Rahaajan satamassa. Sillä välin, kun mä ajelin huskulla työntelin menemään. Ja mä ensin polttekoon. Käympä kattoon, onko meillä ruokkaa. Hiivitään tänne. Viimeksi yritettiin hiipiä, että jos näkis tissit, niin hiivitään nyt ja katsotaan. Täällä ainakin pannu soi täällä. Katsotaan varovasti tuosta kurkasta. Tää saa supiisi. Yritettiin yllättää sinut täältä. Noin. Jaa, täällä on aika hyvän tuoksuisia taas. Mitä meillä on tänään luvassa? Semmosta pinaattirullaa. Pinaattirullaa. Tuleekohan hyvin? Pinaattipannukakkurullaa. Voi vitsit. Päätetty jauhin ihallaan. Tuleeko hyvää? Tulee tietenkin minä. No tottakai. Ansku on kyllä hyvää kokki. Herkullisia ruokia. Päivälläkin syöttiin ihan mukavasti. Siinä syöttiin eilisiä kanaa vartaata, mitä rillattiin tälläkin päivällä. Ja sitten uusia pottuja. Kyllä oli hyvä. Ja mitään oli tehnyt jotakin maustettuja tomaatteja sen kanssa. Ja sitten oli paahettuja valakosipuleita. Ja siinä oli monenlaista. Oli Nasseri monenlaista siinä. Nasseri, mikä sulla on suus? Onko sikarisuus? Tuommoinen pötikkestä tuli jo, aika hyvän näköistä. Tässä on niin ehkä kolmas osa tuosta. Täällä on. Tää on vähän niin kuin tämmönen kärretorttu. Tää on nyt joku niin kuin pinaatti. Mitä sinä on muuta kuin pinaattia tuossa kuorissa? Se on pinaattikeitosta tehty pannari, pannukakku ja sitten se on täytetty lihalla, jauhelihalla ja jauhelihaa mössölle. Sulatejuusto mössölle. Nämä on varmasti hyvä. Maistellaanpa tuplapukin kanssa. On aika hyvän näköistä. Keskiviikko. Anskun kanssa lähdetään urheilemaan. Aivan mahtavaa keli nyt. Nyt on niin okei ollut kesäkeli. Onneksi on. Eilen oli ja tänään ollut. Ja vai oliko se toissa päivä, kun oli sattinen? En minä. Ei kun sunnuntai oli sattinen. Onhan se maanantainen ollut vissiin ihan ok keli. Meillä on tänään semmoinen suunnitelma, että Ansku ottaa urheiluvälineeksi tuon polkupyörän tuosta noin. Mulla ei kestä nuo polovet. Minun urheiluväline on ei tuo. Aivan oikein. Dextongi. Se on urheilua sen takia, koska mä aion suorittaa tällä tänään pisimmän reissu ikinä, mitä tällä Dextongilla on tehty. Siis minun aikana. Täällä on ihan armoton kuumuus kyllä. Ollaan myöhemmin menossa tuolla lukkistrikeillä tuonne kylille ja mulla on polttoainekanisteri olemassa tähän Dextongiin, että millä mä voin tuoda tähän polttoainetta. Mä oon siis tämän käytännössä kahdesti tankkasin silloin, kun toin tänne viime vuonna niin mökille ja yhden kerran silloin syksymällä on laittanut pöntöainetta tuonne. Mä tarkistin niin tuon verran on tuolla pohjoilla polttoainetta nyt ja mä uskon, että se riittää tuommoiseen 2-13 kilometrin siirtymään. Tänään nähdään nyt testivideo, että selviäkö mä tällä Dextongilla oikeasti tuonne tankkaamaan. Niin kuin sanoin, niin se polttoaine tulisi tänään tuon tusterin kyyvilläkin. Mulla on pönttökin tuolla valmiina, mutta se periaate, että olenko minä onnistunut tästä tekemään sen verran ajettavaa, että halutessa mä voin käydä tällä tankkaamassa ihan itse, ettei tarvitse kuljetella aineita tällä. Ja mä en nyt usko, että se on siinä kunnossa lähtökohtaisesti, jos kone vaan kestää tuommoisen pitemmän siirtymän ajamisen. Mutta toisaalta mä oon välillä tehnyt tällä töitä tässä, milloin se on kuumana hellepäivänä käynyt koko päivän tässä yhtä soittoa ja se on kestänyt. Mutta kestääkö tää laite oikeasti ajossa, niin kohta nähdään. En kyllä tiedä yhtään vittu mitä mä teen, jos ei se kestäkään. Ei meillä ole vehkeitä millä hinata. Mä sanoin Juusulle, että pidä siellä Oulun päässä illu
toimintavalmiuissa, että tuota. Ansku lähtee tuohon osaan matkaan, se lähtee pyörän lenkillä tuolla, niin meidän tiet erkanee tuossa sitten vähän myöhemmin. Vähän myöhemmin tänään se tuolla tekee noita sometöitä vielä. Ja nyt lähdetään kokkeelle. Apsisärkille. Sieltä sitten kylmää nokkoa huiviin ja Dextangilla takaisin mökkiä, mikäli tästä reissusta tulee onnistua. Mun pitää kyllä tarkistaa öljyt, että mä en oo kahtanut kertaakaan tälle kevättä, että onko siellä edes. Meidän pyöräilylenkki ollaan alkanut. Ei tällä pysty ajaa rilluja, kun tulla polkupyörällä täällä, kun mä hyppyttää niin helvetin. Hyppyttää niin heti saatanasti. Siellä se ansku jo oottelut. Pitää ottaa sitä kiinni noissa nopeamman siirtymän välillä. Ei tällä voi ajaa nulluja noin möykkylöihin. Saapa nähdä mitä tästä tulee vielä helvettikö. Hyppyttää niin saatanasti. Hieno päivä kuitenkin. Tämmösiä ne pitää seikkailut olla. Ei mitään järkiä. Tässä ei kyllä oo vitukkaan järkiä. Pippaseeko se tuo ratassa tämä? Ensimmäinen risteys. Tässä tiet erkanee. Toivota tsemppiä. Koita pärjätä. Häh? Koita pärjätä. Minä koita. Nähdään. Ei siinä auta kuin yksin jatko. Kuudenkympin tie ja 8 000 painoraja. Se on siinä, että sä pystyykö Dextalla noita noudattaa. Lämpömittarissa meillä on... Ei paljon mitään. Ei paljon lämpöä. 1/4 matka tuntuu. Tuota heikompaa tietä ja nyt alkaas vähän nopeamman siirtymään ossuun. Tuosta alkaa jo tasaisen piti. Pientä tarkistelua Dextangi tuo hyppytyksen jälkeen, että kaikki näyttäisi olevan ok. Lämmöt on ainakin ok. Ja... Hei. Saa nähdä miten tässä käy. Nyt tietenkin kuulostaa kaikki äänet ouvolta pitkästä aikaa, kun lähettää tämmöstä tekemään. Ei mä mitään. Mitäkö ajoilla sit päähän lähettää jo? Suoraan tietähän tämä mennäkö kädilläkin. Me ihan täysiä ajeta tällä reissulla, ei oo tarpeen varausta kuormittaa täysin. Täällä on 20 kilsaa tunnissa, täällä on aika paljon jemmasa osjerkkua. Sillä erolla, että tämä toimii vielä ainakin. Ei paha. Ollaan ihan just pitää puolivälin matkassa. Päästään tankille vielä. Lämmö pyssyy. Sinne meni 22 litraa diisille. Yhden kesän ajelleen sinne. Ei paha. Tämä parkkiin ja kävää. Hakkee vähän on. Dextangi on lähtenyt kyliin. Käydään hakkeen juotavua ja vähän pissalla tulla. Niin se vaan tuli tulla pötkehti perille. Katsotaan pääsääkö vielä kotiin. Ei oikeastaan ollut mitään. Välillä jotakin ääniä. Mitä kuuntelin vaihteistosta tai jostakin. Ne katsoi sitten matkan varmassa. Ei oo iso problema tuosta. Aloitellaan mökkimatka takaisin päin.
katsoa noista kuvatusta videosta, niin 45 minuuttia mennyt tähän pisteeseen. Ja tästä lähdetään jatkaa. Mikä se on aika rauhaksi ajellut. Matka on noin 13 kilometriä suurin muodossa. Katsotaan miten käy. Viimeiseen koitokseen. No hansku on tullut. Kumpi oli lenkillään nopein. Sano isommien kuulu. Etti. Mökillä takaisin ruoanlämmitystä odotellaan. Katto on niin semmonen 40 minuuttia se meni palluun matkallakin. Matkaa taittaa olla aika lailla, olisiko se 13 kilometriä. Se on tuo mökkitie niin hiasta ajettu alakupätkä siitäkö. Niin paljon kuoppia, niin ei vihti jyskyttää lähteä vielä vaikka rataas irti ja se ei paljon naurata tuommoisessa kopiittomassa rattorissa. Mut joo, semmonen ensi kesänä tarvii varmaan seuraava kerran kevät tankilla. Ja huippunoppeita vähän testasin, niin on se aika nopea peli. Mä ajattelin, että mä jotakin 20 körrytä, mutta mä laitoin GPS tuo mapsin päälle, niin semmoinen normi, sitten kun ei ollut niin kuoppasta, niin mä semmoisella omasta mielestä hurlutusvauhdilla, niin sehän kulukin 30, 28, 31 suurin piirtein semmoisella peruskaasulla. Kokkeilin sitten siinä yhdellä suoralla, niin jätin ihan aukassut pumppua aivan täysin niin paljon kuin se auki, ja, mutta semmoista 35, 36 kulukia jää pikkusen varoja, että sitten kun olisi kääntänyt lopukkaan, niin noin 40 kilsaa tunnissa kulukia dekstä. Se on aika nopea tuo ajan raktoriksi minun mielestä. Nimittäin eikä se, meillä oli aikanaan tuolla 502 valametti tuolla maaseuvulla aikanaan, niin se on kuitenkin 70-luvun puolen välin raktori, oli joku semmoinen, niin ei se vakiona kulkenut kuin 30 kilsaa tunnissa. Sitten kulki yli 40, kun mä vähän viritin sitä, ja isä oli aivan raivona mulle sitten monen kertaa, kun mä säätelin sitä pumppua. Lukkistrikeellä.
särkillä. Mennään Anskun kanssa jätskille. Me täällä aika jätskityttä. Silloin pitää mennä jätskille. Keskiviikkoillassa mennään. Kesällä on maa jäljellä enää 4 päivää. Vasta tuntui, että sitä oli jäljellä. Mulla oli talvilomaa samassa niin 5 viikkoa, niin se vaan menee tuo aika. Olen koettanut olla ajattelematta asiaa sen kummia, mitä sä nautittukin, mutta onhan se selvä, että kyllä se sillä taustalla jokaisella ihmisellä pyörii se töippalluukin. Ei sille vaan voi mitään. Pikku reenit teen tuossa äsken ja Anskulla on tuolla kuvaussessio menossa, sillä käy muutama kuvattava, muutaman tunnin kuvaussessio. Ihan tässä mökillä. En tiedä. Pistäkääpä tuohon kommentteihin alapuolelle, miten sitä voisi olla aina kesälomalla. Ja miten jos aina kesääkin. Tässä muuttaa kyllä muualle Suomesta. Katsotaan mitä tulevaisuus tuo tullessa. Mutta tänään tuli Ruotsissa myyntiin semmonen kudoa, mitä mä oon ehtinyt. Suurin piirtein siinä hintaluokassakin, mitä mä oon ajatellut. Se maksimissaan sais olla oikeesti minun kudoa. Siellä semmonen ois nyt. Keltainen samansa värisä kuin tuo tusterikin. Samanlaiset rajoitukset, vaan en mä tii. Tää tusteri on ollut, niin se on tuntunut, että sehän on melkein niin köyhän miehen kudaa tämä kurimalli. Tällä kun oikein tarkkaan kahtoo tästä, niin sehän näyttää melkein niin kudalta. Kun vähän, tai ei tarkkaan, vaan pikkusen kun siristää silmiä, niin sehän näyttää melkein niin kudalta. 7274 kudalta. En tiedä, on se hieno auto. Kyllä mä pärjään tuon tusterin kanssakin. Mulla sarkkeri sitten. Kudakuume silleen kyllä laski huomattavasti, kun tämä auton laittu. Niin se on kuitenkin niin paljon samaa. Kudaa on kudaa, mutta tämä minun lukkistirkeä on minun lukkistirkeä. Ja se on nyt vähän antanut mulle semmosia nautintojakin, että se ei ole ihan joka päivä ollut rikki. Varmasti tulee vielä olemaan. Varmaan seuraavaksi siinä vaiheessa tulee olemaan rikki, ja mulle soitettiin justiinsa rengasliikkeestä tuossa, että uudet 25560 takanakit on tullut nyt tähän, niin nuo varmaan, nuille annetaan vähän kyytiä varmastikin ennen kuin mä vien yli huomenna nuo vanteille laitolle nuo takaset. On se ollut mahtava auto, ei sitä pääse. Siis silloin kun toimii. Tämän kanssa mulla on ollut järkikin mennä satana miljoona kertaa, mutta aikaisemmin niiden kanssa väsää, niin kyllä ne sitten yleensä joskus kun oot vituu sitkienä, niin se auto taippuu siihen sinun halutillaan lopulta. Ja se ainakin joksikin aikaa lakkaa palavelle. Sehän on selvä, että kauanhan ne ei toimi mikään. Ihan kaikki autot hajoaa, jopa ne sähköautot hajoaa. Niin se hajoaa tämmönen, mitä tää on, 50. Onko se jo 54 vuotta vanha tuokin? Katsotaanpa täältä Vorstangin kuljetus. Vaanusta tätä, miltä se näyttää. Kyllä mä sanon, että sillä on kelevannut kirja pikkulohkoja. Alkaa speksit löytymään kohdilleen. Anskuhöpöytys kuuluu. Tuolla on jotakin kuvaa. Jotakin puolialaisten kuvia. Yritin tarjoutua tuota apupojaksi kuvaksi, vaan mua ei kuulemma siellä tarvita. En tiedä miksi. Jos sä kerran auttava käsikelepaa, niin minkä mä sille. Kyllä se on harmi jättää nämä mökkimaisemat kohta taakse. Huomenna lähettää Ouluun. Nämäkin kaifarit on täällä, niin kun ne saa juosta tuolla tuota pihalla milloin huvittaa, niin käyvät pissille ja kakaalla ja vähätelee muomassa ja pyörimässä nurmikossa, niin
Nämä on molemmat kanssa niin ihan huomattavasti paljon rauhallisempia tällä maaseuraus. Egon Nasseri on ollut kivaa maalla mökille. Mutta me lähdetään Oulua koheen huomenna ja me aloitetaan Juuson kanssa Cadillac remontilla ja toivottavasti päästään lauantaina hapikseen. Cadillacilla ei ole mahdollisuuksia lauantaina hapikseen, mutta kokeillaan mennä jollakin. Sitä lakkaa kovaa missiä, kun aloitetaan Cadillacin remppaa. Meidän on tarkoitus sillä päästä himokselle 2,5 viikon päästä. Siellä se on. Siellä se on. Kyllä. I like very much. Ja nyttekö alkaa kaappikin olleen tyhjy enää. Minä olen ostanut yhden per päivä, niin täällä tämmönen on vielä tämmönen. Strongi 86 olut. Tästä lähtee nyt tämän kesälomaan viimeinen mökkiolut. Kello on 8:30. 8:30 tuota. Katsotaanpa maistuu se vielä. On hyvä. On hyvä. Kyllä se menee ihmisen elämästä aika paljon siihen suorittamiseen. Ja tämmönen pötköttely olisi kaikkein mukava. Meillä on Anskun kanssa ollut oikein mukava kesäloma. Käyty paljon tapahtumissa ja mökillä on oltu enää kuin ikinä millään kesälomalla. Lähes tulukkoon koko kesälomaa on oltu täällä Anskun mökillä. Ei voi valittaa yhtään. Semmosta. Tullaan se seuraavanakin vuonna kesäloma. Ei ole 11 kuukautta siihen. Aivan vituun pitkä aika. Semmosta se vaan. Tämä on tuota Kassler ja Ansku tuli kuuaksi, niin mä oon silleen, että se on kilo tosi ohueksi leikattua Kassleria ja suolattu molemmin puolin. Mulla on tässä vissyä, viskiä. Anskulla on tämmöstä koskenkorvavissyä täällä. 4,5%, ei ole tulossa kovin hurjaa ilta selvästikään. Se tuli just kuvauksesta kellon 10:30. Piti tulla 10:00, mutta en rupia. Se oli siellä, niin se oli siellä. Mä sillä väliin leikkasin parra ja mä leikkasin mun hiukset. Mun tuuhiat hiukset leikkasin. Ja nyt mä oon tankannut nuotio valmiiksi, otetaan tästä tämä. Ja oota, siellä olikin se sytyyti oli jo tuolla. Pojat on ollut sisällä koko ajan, kun ei voinut päästä, kun puheesorina kuulu tänne. Sitä mitään selvää saanut, mutta täällä yllättävän hyvin äänet kantaa. Mä oon rillin tankannut valmiiksi. Katsotaanpa, miten se syttyy, tämmönen rilli. Syttyykö se ollenkaan, kun tästä on 1,5 tuntia, kun mä oon tämän laittanut spydeen. Kyllä, täällä jonkunnäköinen tuota katsotaan. Nää pitäisi olla, täällä pitäisi olla sytytysnestettä. Vähän se jeessaama saa hommaa, kun täällä on hiiliä kanssa. Kyllä se siitä syttyy. Mä ajattelin paistaa nyt nuo kaslerit silleen vähän niin kuin okei, silleen rapiaksi, semmoiseksi naposteluruuaksi. Kyllä mä sanon, että tässä on tämän kesälomaan viimeinen tämä mökki-ilta, että niin kattokaapa kaikkia tätä maisemaa ja tätä meininkiä. No meininkiä te olette nähnyt ihan riittävästi. On ajeltu Dextangilla ja on ajeltu lukkistrikeillä ja vaikka mitään. Että kyllä täällä olisi ihmisen hyvä olla pidempäänkin. Mutta meillä on paluuarkkeja ja Fredrikan rippijuhlat sunnuntaina ja Cadillacin korjaus alkaa huomenna, jatkuu perjantaina. Todennäköisesti joudutaan laakeroimaan alakerran uusiksi, koitetaan tehdä se alakerran kautta. Ja näin päin pois. Siitähän se ihan mukavasti sitten. Ansku lähtee nyt suuhun. Mukavasti. Saako tulla kuvaa, kun näin vähän suuhkaa, että saataisiin lisää tilaa? No tietenkin. Kun mä laitoin sen mun päivällä. Laitoin päivällä sen kansikuvaksi vasepukki, sen minkä nää kuvasit minusta lukkistrikeen kanssa jossakin tuolla.
tien varassa, niin heti sieltä tuli kommenttia mun vaseen pukkiin, että miksei ole Annan kanssa kuvaa tuota mitään mä siinä konepelille. Mä laitan yhden kuvaa sinustakin, sitten tuli pyyntö, että voisiko saada vielä vähän missään vaatteessa. Se, mikä oli siellä kevään kuvauksesta silloin, kun, niin silloin, kun Esa-Maija kuvasi. Niin, siellä on, siellä on. Joo. Joo. Pojat tuli ekkana sen johon päälle. Nyt sä ihan sen johon päälle pissa. Tuolla on Luka. Katot. Luka! Mitä mä tohon? Joo, pitänyt vaan, mä ehtinyt lämmittää. Tää on ollut aika, siinä kun meni aikaa, kun mä ne lihat pilikkoon, kun ei oo täällä nuo vehkeet ihan vimpan päällä. Ai jaa, kato. ...2024 kesään kesälomaan. Viimeinen ilta mökille. On ollut mukavat. Siellä on melko ohuet kasleri siivut tuota niin. No ihan semmoista filleistä leikatut, niin. Just nakkasin tuohon tulille, mä nyt rupien kääntelleen niitä ihan uraakalla, että saa oikein semmoista rapiaa pikkusuolasta. Anskulla on hirvien eläke, niin se on kyllä mullakin. Tänään on, no en mä oo kyllä hirveesti touhunut, mutta kyllähän me molemmat treenattiin. Ansku kävi hirvien pyörällenkin 22 kilsaa jotakin ja mä kävin Dextangilla ajamassa ja reenasin ihan oikeastikin. Eiköhän tuu aika hyvää. Tuokin on hyvää. Aika vähin se tuo viski, mutta sitä onneksi tuolla ainakin 1,5 litraa vielä lisää. Pitäis olla aina kesäloma. Tuommoista oikein rapieksi paahettua tuota. Rapieksi, ei poltettua, mutta paahettua. Nyt laitetaan näitä systeemeitä tonne sekkani, että maistuu. Nasseri on ihan hulluna, se haluaa tätä Kasslersonia, niin kuin Lukaakin. Ai että. Aloitettiin silleen, että tuossa oli kuitenkin 100 grammaa tuota Kassleria Anskun kanssa. Tuosta loppuosasta tehdään huomenna eväsleivät, niin katsotaan. Siinä on loppuosa. Joo, no niin, silleen. Se on aika hyvä. Kasslerihan on vähän semmonen liha, siinä on niin paljon rasvaa, että kun on kerrillä, että sen tuolleen kunnolla, niin ei sitä jääkö se 6-70 pinnaa jäljelle, niin se nyt meni tuonne. Se meni suuhun. Ei tuu huomenna Nasserin eväsleipiä tuosta. Mutta tuossa on Nasserille tuommoinen napsulautainen ja Lukalle tulee tuolta napsulautainen. Nyt varmaan katsellaan vähän jotakin vilimiä tässä. Ilta on hieno. Oliko Ansku hyvää? On vituun täys. Vituun täys. Se on silloin täys. Torstai aamu ja viimeinen mökki aamu nytte. Tämä voi kesää lomaalle, että sä juu vaan aamukahvia ja valmistaa, mutta möki siistimissä. Rupesin naarottaa ihan hulluna, kun mä rupesin tehdä kahtelleen, niin täällä on meillä joku irtopää täällä tyynyissä ja se täällä sohoo. Täällä on nakattu tämmönen irtopää. Se on siinä räpsyy vielä silmäkin. Ei, se on Lukaa siellä. Se on semmonen irtopää poika. Siellä se on sohova tyyny. Ja joo, harvalla on tuommoista nuoleskelevaa irtopäätä tuolla sohova tyyny. Sehän se toinen irtopää. Täällä tulee tänne. Nasseri, mitä nää tuumaa? Meillä pitää lähteä tuonne Sityä kohti, kuule. Kuule sinä. Kuule sinä, ei sinä auta. Tullaan vuoden päästä taas sitten. No ei, on tässä onneksi koko toinen puoli kesästä ja syksyä on kaikki mökki aikaa vielä hyvästikin, mutta ne on vasten lyhyempiä pyräyksiä. Ne on semmosia tuota
Se menee tuon viikonloppu mahdottoman nopein. Ja tähän onneksi ajaa Oulusta 200 tunnissa, ettei se ole silleen ongelma. Ja paljon mukavia tapahtumia tässä. Niin mäkin ympäristössä nyt tullut traktorpullinkia ja kiihitysajoja ja kaikkia semmoista. Ei siinä mitään. Kesä jatkuu kaikesta huolimatta. No niin, tässä ollaan Hanskun kanssa ajelemassa mökiltä pois. Loma loppuu. Torstaina mennään. Oliko meillä Hanskun hyvää kesää? Oli. Käytiinkö riittävästi tapahtumissa? Joo. Käydään tässä, kello on nyt 2:30, niin itse lähden suoraan kotona Cadillac remonttiin, niin ajetaan vielä kerran tästä särkkien läpi. Ja siis tämähän ei lopu mökkikesähän, ei lopu tähän, mutta kesäloman ajan tässä nyt loppuu tähän. Nyt ei loppu viikolla ehitellä nää mökille, niin ajellaan särkkien läpi ja käymme tapiuttumaan, kun näytti olevan, kun ei ole ehitty syö kuin aamupalaa. Niin sen takia sinne, kun eilen syöttiin ne kaikki piivit. Niin, mulla oli alkuperäinen suunnitelma, joka rillasi 100 grammaa sitä kasleria, että me olisi sitten tehty eväsleivät mukaan, niin tässä välillä olisi purastu sitten, kun mökki saatu syistiksi. Hanskuhan söi koko 1,1 kiloa. Niin, just. Lihaa. Minähän se söi. Se oli pyöräily, niin se laskeskeli kaloritaulukosta, että nyt voi syödä 1,1 kiloa kasleria. Ei sitä jäänyt muustakaan. Jotakin herkkuja on. Ei sitä tiedä. Katsotaan. Mä oon nyt kerran käyty siellä lounaalla ja se vaikutti ihan mukavalta kotiruvalta. Ja nythän me saadaan varmistus siihen, että onko se oikeasti niin hyvää vai eikö se ole. Ja mitä sieltä löytyy. Sesset saa otella autossa. Täällä ollaan. Ja kyllä oli hyvää valinta. Täällähän oli naudanlihaa, stroganoffia ja potut ja salaatit ja uunikasvikset. Ja olisi ollut maksalaatikot ja jotakin keittuakin. Ja tuoreita sämpylöitä, niin kyllä nyt jaksetaan. No hienosti se kävä jyskyttää Bertroniksillä nyt vaan, että täälläkin siis Bertroniks käy hyvinkään. Käsinä ollaan Raahessa vissiin. Palluu matkalla tässä ja käti tankkaamassa tuolla Kalajoen sellillä. Tapiontuva eläkkeen. Oli hyvä strokaanuffi, mikä se oli. Oli oikein makoosa. Makoosa se on kyllä hyvä. Pitää muistaa tuo aina, kun Hanskun kanssa laskattaa mäkiä, niin käy tuolla luomaan. 12,5 euroa per nuppi, ei tosiaan haintakaan. Niin, eikä siinä sen kummempia. Ajellaan kotia ja vetää se remppavaatteet niskaan ja lähden Juuson kanssa tallille. Tosiaan kulutuksesta, niin tuossa oli nyt, kun tankkasin tuossa sellillä, täällä oli ajettuja kilometrejä lukkistrikeillä nyt niillä uusilla sääjöillä. Eli on lisätty bensaa ja on lisätty alipaine ennakko. Niin 208 kilometriä, mistä oli matka-ajoa oikeastaan vain se 20 kilometriä suuntaansa, eli yhteensä 40 kilometriä, kun käytiin siellä Himangan meetingissä. Kaikki muut 168 kilometriä, niin semmoista paikallaan rumputusta ja särkillä pyörimistä ja mökkitie, heissun taas kiihyttelyä ja tämmöistä, eli hyvinkin puhtaasti kaupunkiajoa, eli tuosta tankillista oli 80% kaupunkiajoa. Ja kulutus oli sitten 22,9 litraa, mikä on varsin kohtuullinen. Ei ole ainakaan siis noussut nyt näiden uusien säätöjen jälkeen kaupunkikulutuskaan. Oikein mukava pieni luku, niin kuin silleen näin amerikkalaiseksi autoksi tuli sieltä. Ja se on ollut aika paljon paikallaan jyskyttämistä käytty Janskun kanssa. Kuvattiinkin muutama kuva Dusterin kanssa sun muuta, niin, siinäkin oli semmoista rumputtelua ja siirtelyä ja muuta ja kaikkea.
22.9. Lähestulkoon puhaskaapukin kulutus. Kaukana ovat ajat, milloin meni 40 litraa 100 astetta. Ja tämähän on nämä ajot. Mä oon ajanut kuitenkin silleen minun reppalla jalalla tämä. En oo tätä nyt. Ei oo sillä lailla säästeltykään ollenkaan. Tää on kiihytetty, kun on tarvinnut kiihyttää ja ohita, kun on tarvinnut ohittaa. En ole lähtenyt ollenkaan säästöajomittaustappaan, jos meni. Ja mitä nyt on tultu tässä 60 kilometriä tuolta Kalajoelta tähän Raaheen, niin aika rauhalliselta näyttää tuo bensamittari, ne ollaan amerikkalaisiksi autoksi, että jännä nähdä nyt, mä otan tästä sitten snapshotin nyt, että paljon tää vie täällä kotia ajaessa. Vesikelihän täällä on, ja minun aiempi kokemus tällä Dusterilla, että yleensä tulee vähän korkeampi kulutus jostakin syystä vesikelillä. En tiedä miksi, mutta tuota niin jonkun verran ollut, mutta toisaalta ei tää ollut. Mulla oli ne aiemmin, kun vesikelillä ajanut, ne on ollut niitä viallisia tuuppia sun muita kaikkia juttuja tuossa, niin ei ole ihan ehkä ollut reilua vertausta. Katsotaan mitä kulutukset on Oulussa. Mulla pitää ehtiä A1 autoverriin. Cadillackiin tarvitaan öljysuodatin ja yksi toinenkin tiiviste tälle illalle vielä, niin on vähän silleen kiirekin päällä tässä. Pitää työnnellä menee. Ja huomenna saa onneksi nuo uudet renkaat tähän, että nytkö sais ehyenä ajettua tämä auto Oulun tämän paskuudenkaan renkaan. Saa sitten uutta rataastakin tähän, niin ei tarvi niin saekkelillä olla sukkasia. Jes, ihan mukavasti kuulosti. Oulussa ollaan. Kotonakin on jo käyty tuossa nuo ansku- ja matkatavarat viemässä. Menossa tuohon tallille. Perinteisen kamppeen päälle. Perinteisiin hommiin menossa. Joo, palluumatkan kulutus nyt Dusterilla, niin käydäpä sitä tässä niin vähän läpi. Niin oli 136 kilsaa, kun tuli ajettua ja vajaa 24 litraa meni bensaa. Niin, matkakulutus 17,6 litraa. Vaikka tätä nyt on rikastettu aika paljon ja tää alipaine ennakkokäytös. Ja mä vähän arvelinkin, että siinä voi käydä silleenkin päin, että totta kai kun annetaan lisää bensaa, että se voi viiäkin vähän enää pistää sitten, vaikka niin sanotusti seokset paraneekin. Mutta jos nyt verrataan siihen aiempaan se tuppii pienemmillä ilmasuuttimilla, mikä mulla oli tässä, niin silloinhan oli aivan minimissään mitattu, ja se oli yhden ainoan kerran se kulutus, niin se oli 17.0. Sitten ne oli siinä 18 ja 19 välissä mieluummin. Ja silloin ehkä ajoin vähän varovaisemmin mittaushetkillä, että nyt jos nuin reppailla, että on paljon kiihdyksiä ja ohituksia, ja tuolle niin 17.6 matkassa, niin tää on hyvä. Ja ennen kaikkea mitä tällä niin saavutettiin parraiten, niin tuo auton täydellinen toiminta nyt, että tää käy lähestulukkoon virheetöntä tyhjäkäyntiä jopa tuolla Peritronix-tyydyksellä, niin se on niin tosi iso juttu. Ja pelaaja toimii muutenkin tosi makiesti, että nyt se varmaan särkyy jostakin muualta luonnollisesti. Yksi missio kun ohi. Mähän on säätänyt tämän tällä hetkellä tosiaan sillä rikkaimman periaatteella, että ihan maksimi alipaine ennakkoon. Eli mä voisin tätä vähän laihentaa, voi olla kokkelen tai en kokkele. Siis semmoisen justiin sitä aivan hiuksen hienosti, että justiinsa seosuruvit heilahtaa, niin sillä saattaisi puolikkaan litran voittaa ehkä kulutuksessa. Katsotaan jaksako tehdä. Tää vihtiikö ruveta koskemaan, kun nyt on kyse siitä, että tämä ensimmäistä kertaa niin toimii tämä kone täydellisesti ja tulupat pysyy puhtaana ja ne on oikean väriset ja
kone pellaa kylmästä asti nyt, ettei tarvi kahden jalan periaatteella ajaa. Eli kyllä lyhyen kylmästä kääntiin 10 sekuntia käyttää, niin sen jälkeen toimii tuolla Bertoniksi sytkelläkin, niin muuta kun lähdet ajaamaan eikä pätkiä. Tähän teki ennen sitäkin aika paljon. Ja varsinkin tuolla viimeisimmällä setupilla tää oli, silloin kun mä vaan vaihtoin ne isommat ilmansuuttimet ja sun ammutiikin saa vähän rikkaammalle, niin tyhjäkäynti ominaiset oli ihan paskat kuumanaakin. Mut jes, nyt mä päädän tämän dusterin. Tätä on seurattu lukuisissa videoissa tätä säätösessiota. Mä pallaan aiheeseen, mikäli mä jotakin löydän. Selvästi moottori tykkäs noista isommista ilmansuuttimista. Voitais mennä vieläkin pykälällä isompaa, mutta en lähde enää näin toimivaa kombinaatiota virittämään. Että niin kuin sanottu, niin ei tämä nyt mikään pienen kulutuksen auto voi olla missään tapauksessa matkasakkaan, kun matkakierrokset on 2800 rundia, niin siinä on sitä moottorilla kiertoa niin paljon. Se on ihan eri asia aavikkoperäiset ja nelivaihteiset, mitkä matkakierrokset on 1500 ja 2 tonnin välissä. Nehän kiertää puolet vähemmän, niin totta kai niillä voi päästä huomattavasti pienempiin kulutuksiin. Että ei se huikse ole tullut esimerkiksi se neljäs vaihe sinne vaihellaan. Tää on nyt hyvä, perfekt. Me aletaan nyt, mä oon ihan pari minuutin päästä tallilla, niin tuossa mä pistän tämän lomavideo, mitä tässä mä estin ja mitä tähän tuli. Tää oli varmaan vähän sitä sun tätä, niin kuin yleensä aina muutenkin, niin en tiedä, oliko paljon kahtumisen arvosta materiaalia, toivottavasti jotakin, niin mutta tää nyt loppuu nää lomavideot, nyt siirrytään perusarvoon. Eli kiitos, jos jaksat katsoa tänne asti, ja se on nyt over and out. Onka ne P-bodit ihan maa. Elä SR. Sitten kattokaapa miten tää sammutetaan. Laitetaan ensin flektit pois. Sitten laitetaan sytke pois. Bensapumppu pois. Laitetaan virtaavan pois. Ja vielä vesi itseään oli pois.